Hirvee. Nyt olit jälleen ostoksia taas tiedossa. Tuli tuolla Varkauden hittymarketissa käytyä näin uuden viikon alkajaiseksi. Otetaanpa tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin eikä hapkido tyyliin. Simaa. Simaa. Paskamutsia. Poikain parhaat perinteinen Simaa. No niin, ja sitten tätä. Ei puussukkata. Ne Brunbergin suukko pannaani makuna siinä. Spruittia. Pirkka parhaat pornon kylmäsavu ne pasisti. Hyk rypsiporsas kormet pekoni. Hillospulia. Maitua. Maitua. Ja sitten täällä tämmönen kevyempi pussukka. Sillin tonnikalaa. Lisää sillin tonnikalaa. Ja lisää sillin tonnikalaa. Lihapyrköitä ja pernasosetta. Kreikkalainen salaatti. Lihapyrköitä ja pernasosetta. Lindströmin lihapullat. Munajuurin salaatti. Täältä viimeinen pussi. Maustenkurkun kuutiot. Oli muuten halapoja. Ne oli 50 senttiä oli toi purkki. Niin heti piti ostaa. Paarettu paprika. Lisää paarettua paprikaa. Nuista tykkään kovasti. Bluebird long drinkki. Pania. Toinen pania. Mikko kompussa. Sea soft santra. Teho jäätävä kesä. Patterin lushi. Italian salaatti. Järkisärki savustettu et luomu ja valkospuli. Noin, siinä oli ostettu. Kyllä varmaan tämän päivän näillä just hikiseen tässä pärjää. Hiki muuten tulikin tuolla, kun roudaali noita ostoksia. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni pepsiini ja mäski mango. Tekimässä höpöä. No niin, oikein mukavaa uutta viikkoa kaikille. Se on morjes.